tarvitaanko täällä DJ:tä? Kyllä. Mistä musiikista se muuten pidätte? Kärpäs musiikista. Onko teillä täällä seinä soiti? Minulla maksaa 50 markkaa soittokerta. Mitäs musiikkia täällä kuunnellaan? Kärpäs musiikkia. Ai, täällä on kärpäsen lento. Nämä on ihan sairaita levyjä. Kärpäsen polokka. Kimalaisen räppi. Mikä paska kärpäsen tango. Hyvä biis. Onks sä joku friikki? Mä oon aivan... Mä oon ihan surinaa kaikki. Kärpäsbiisi. Yritetäänpä rauhoittua. On hieno. Mitä kärpäs surina musiikkia tämä on? Mä oon tämmönen kiirtelevä DJ, joka käy kämpästä toiseen. 50 per satsi. On kyllä kaikenlaista nähnyt tässä DJ-kiertoilla, mutta eiköhän unohdeta tämä maksu aivan täysin tästä minun soittokeikasta. Jos minä tästä ihan rauhallisesti lähden menemään. Oikein hyvää päivän jatkoa. Minä kärpästän sinut. Mä tykkään kärpistä, kun se on niinkö kärpäinen.